On tässä rumpit oikeastaan? Veikkaa. Ei perre! Se on 98 tehty. Se on 2 HP siis vissiin sillä Vitalle. Eikö mä tapoin sen? Eikö se tappaa Ai, se? kurata. No, vika vielä. Mol, sori, ammuin sua päähän. Ei haittaa. Ei! Miksi? Pirsee! Ostat nyt aseen mulle, saatana, tai annat sun asees mulle. Voi joo. Kannatti jäädä. Ihan oikeesti! Ei saatana. Tää se ase nytte. Sampo. Homo. Ai vittu. Oli ei ole susta. Juoksi Sillattaa niin paljon. Vois vittu vähän ajatella. Rahaa mihinkään, niin pitää riehuu tolleen. Saakeli. Aina muukin -3 tonnia rahaa. No joo! Oma syys oli. Kannattiko, häh? Tolla sun tempauksella me menettiin käytännössä... Missä ne menee? Ulkoon. 7 tonnia. 7 tonnia Aivan menetettiin sun Ventines. takia. Ventines on 3 tonnia miinusta siitä, että sä riehut. Ja 4 tonnia siitä, että mun pitää ostaa. Kun äsken mulla olisi ollut ase, jotta mä olisin... Sillä mä olisin No, persee eurot sä. voinut servata. 3 euroa.